Kuka seuraavista on YouTube-supertähti, jonka videoita on katsottu jo yli 1 miljardi kertaa? A. Ted Bundy. B. Dennis Nielsen. C. Casey Neistat. Vai D. Tommy Sells. YouTube-supertähti. Arvon, jos äijä tietää oikein vastauksen. Ei, tää ei ole vahvoja alueita allekirjoittaneilla, eli tehdäänpäs niin, kun täällä on näin loistava yleisö ja täällä on varmaan paljon tietämystä, niin kysytäänpä yleisöltä. Antti käyttää tässä kohtaa oljenkoren kysy yleisöltä ja täällä on porukkaa aika lailla paikan päällä. Nyt kaikki, ketkä uskotte tietävänne oikean vastauksen ja haluatte nyt sitten Anttia auttaa, niin nouskaapa nyt reippaasti ylös. Noniin. Nyt mulla on sulle hyviä uutisia, Antti. Täällä on 3 rohkeaa naista, jotka haluaa sua auttaa. Antti pyysi apua yleisöltä ja mä kerron sulle, että ketä täällä on sua nyt auttamassa tässä kysymyksessä. Janika, sairaanhoitaja, opiskelija sieltä ylhäältä Lahdesta asti tullut. Kerros nyt meille, kun me ei tiedetä YouTube-supertähdistä mitään, niin mikä oikea vastaus? En minä tiedä. Kuinka varma oot tästä? No en yhtään varma. Okei, no mut kiitos avusta kuitenkin. Maiju, yrittäjä Helsingistä, seisoo siinä. Moi. Nousit ensimmäisenä. Tiedät sä oikean vastauksen? Paska perse pillupurlo lehti. Paska perse pillupurlo lehti. Okei. Ja sitten meillä on Heli, billing controller Helsingistä. Mitä mieltä sä oot? Vitustako minä tiedän? Oot sitä mieltä, mihin perustat tää? No en ole yhtään varma. Se oli aika vakuuttava perustava. Itkettää, ahdistaa ja pierrettää.